Kiitos paljon, että pääsin RAI-verkostolle kertomaan tänään ja tuomaan terveiset kärkihankkeesta. Tämän kärkihankkeen lyhenne on IETO, ja sillä IETO-lyhenteellä löydätte lisätietoa kärkihankkeesta verkosta, THL-verkkosivuilta ja STM-nettisivuilta. Pitemmältä nimeltään kärkihankke on iäkkäiden kotihoidon kehittäminen ja kaiken ikäisten omaishoidon vahvistaminen. Ja kärkihanke seisoo vahvasti kahdella jalalla, että siellä on toisaalta maakunnissa toimivat kokeiluhankkeet, jotka vie eteenpäin tätä kärkihankkeen kehittämistehtävää, ja toisaalta jokaiseen maakuntaan niin on palkattu muutosagentti. Nyt saadaan tähän ikääntyneidenkin palveluihin ja agentit töihin. Meillä on 18 maakuntaa, joilla on oma muutosagentti, ja pääkaupunkiseudulla vielä yksi IHKA oma agentti, jotka ovat jalkautuneet lokakuun alusta sitten agentin töihin. Ensimmäisenä on teille luonut tämmöisen yleiskuvan tämän esityksen sisällöstä, joka samalla kertoo tämän kärkihankkeen tärkeimmät teemat. Ja ihan ensimmäisenä tässä aloitan asiakasohjauksesta. Ja asiakasohjaus on se kivijalka, jolla tämä meidän kärkihanke seisoo. Asiakasohjaus vastaa siihen kysymykseen, että kelle palveluja ja mitä palveluja järjestetään. Ja nyt kun vastataan tähän kysymykseen, niin samalla asiakasohjaus käyttää hirvittävän ison osan valtion ja kuntien budjetista. Eli asiakasohjaus tekee euromääräisesti isoja päätöksiä tässä maassa ja siellä kunnissa ja alueilla. Ja siksi tämä asiakasohjaus on aivan keskeisessä asemassa nyt, kun me lähdetään kehittämään isompia järjestäjätahoja ja lähdetään laittamaan tätä kehitystoimintaa alkuun. Minkälaisia malleja sinne asiakasohjaukseen kehitetään ja minkälaisia on niitä uusia toimintatapoja. Meidän kärkihanke seisoo näillä kahdella jalalla, jossa toinen on tämä iäkkäiden omaishoito ja perhehoito ja toinen on kotihoito. Ja läpileikkaavana teemana kärkihankkeessa on asiakaslähtöisyys. Palvelujen keskiössä on se asiakas omine tarpeineen ja toiveineen siitä, että mitä palveluja hän tarvitsee. Ja kaiken keskeisin resurssi on henkilöstö. Meidän lähtökohta on, että kotiin pitää saada palveluja jatkossa joustavasti. Jos ihan aloitan tähän teemaan virittäytymisen sillä, että katsotaan, että kuinka paljon meillä on yli 75-vuotiaita, niin vuonna 2030. Ja kun sinne tuo tarkastelu ulotetaan, niin nähdään, että erittäin paljon enemmän on tätä ikääntynyttä väestöä. Tämä on iso määrä ja iso haaste tuleville palvelujärjestelmälle, että miten tämä asia hoidetaan. Toisaalta katsotaan, että mitä tutkimukset ennustaa, että mitä tulee tapahtumaan iäkkäiden palvelutarpeelle. Ensimmäinen selvä viesti tutkimuksista on se, että terveet ja toimintakykyiset elinvuodet lisääntyy. Kaikki eivät 75-vuotiaana toki tarvitse vielä mitään palveluja, vaan ovat vielä toimintakykyisiä ja hyväkuntoisia. Mutta tässä asiassa on myös kääntöpuolensa, ja senkin meidän uudet tutkimustulokset kertoo, että samalla kun se palvelutarve myöhenee, niin samalla se aika sitten, kun sitä palvelua tarvitaan, niin myös pitenee. Ja tämä tietysti aiheuttaa haasteen meidän palvelujärjestelmälle. Toisaalta tämä sama asia kertoo sen, että nyt jos meillä on hyväkuntoista eläkeikäistä väestöä entistä enemmän, niin on tärkeää, että tämän väestön osan toimintakykyä tuetaan, jotta se säilyy hyvänä ja se palvelutarpeen myöhentyminen on mahdollista. Eli tälle väestön osalle pitää pystyä tuottamaan semmoisia palveluja, jotka ylläpitää heidän hyvää toimintakykyään ja myöhentää tutkitusti sitä palvelutarvetta, ja tästäkin meillä on tutkimusnäyttöä. Vielä tämä hyväkuntoisten eläkeikäisten väestön osa on tärkeä resurssi.
Nyt kun näiden henkilöiden määrä yhteiskunnassa kasvaa, niin he on iso läheisavun antajaresurssi. Ja meille tulee olemaan iso haaste palvelujärjestelmässäkin, että miten me huomioidaan ja otetaan mukaan tämä läheisavun kasvava resurssi jatkossa. Mä aloitan muutamalla asialla tästä palveluohjauksesta. Kärkihankkeessa teemoina on asiakasohjaukseen liittyen, että huomiota kiinnitetään palvelutarpeeseen entistä enemmän, siihen, että tarvitseeko asiakas pitkäaikaista palvelua ja säännöllistä palvelua, vai voidaanko hänen tarpeensa vastata aluksi lyhytaikaisella tai kuntouttavalla palvelulla. Nyt kun ikääntyneiden määrä kasvaa ja taloudelliset resurssit niukkenee, niin tullaan tarvitsemaan paljon nykyistä parempi palvelutarpeen arviointi. Se on ainoa tapa saada aikaan oikeudenmukainen lopputulos asiakkaan kannalta, jos meillä on niukkenevat palvelujen käyttöresurssit. Palveluja pitää saada tarpeen mukaan. Entistä enemmän pitää kiinnittää huomiota siihen, että palveluja ei anneta varmuuden vuoksi tai ei heti tarjota säännöllistä palvelua, jos asiakkaan tarpeeseen voidaan vastata aluksi lyhytaikaisella tai kuntouttavalla palvelulla. Ja pitää muistaa, että jos se palvelujen käyttöaika tulee pitenemään, niin ei voida siihen palvelutarpeen alkupäähän lähteä heti tarjoamaan säännöllistä palvelua, vaan sinne alkupäähän tarvitaan niitä kevyempiä palveluja, kun niitä tarvitaan aikaisempaa pidempi aika useampia vuosia jatkossa. Ja tämän takia asiakasohjauksella niin pitää olla niissä palveluvalikoimissaan niitä kevyempiä palveluja ja ryhmämuotoisia palveluja, joista jatkossa tuossa muutama sana tutkimustuloksista näytän. No, mä laitan tähän teille esiin asiakasohjauksen kehittämisen kolme haastetta, jotka tuossa kärkihankkeessa on tunnistettu. Ja siellä on ensimmäisenä tämä toimintakyvyn tukeminen tavoitteena myöhentää palvelutarvetta. Tästä on tutkimusnäyttöä, mutta me ollaan sellaisessa tilanteessa, että tämä on tällä hetkellä aloitettava heti. Ja varmasti tätä toimintaa jo on lähtenyt useissa kunnissa käyntiin ja hyviä projekteja on käynnissä, mutta edelleen kärkihankkeessa on esitetty kysymys, että löytääkö hyväkuntoiset eläkeikäiset itselleen sopivia ehkäiseviä palveluja. Ja se on palveluohjaukselle iso haaste kerätä nämä palvelut yhteen matalan kynnyksen periaatteella toimivaan pisteeseen tai paikkaan, josta ne on helposti löydettävissä ja saavutettavissa. Ja toimiiko meillä palveluohjaus myös näihin palveluihin, koska tämä on aivan keskeinen elementti siinä, että todella tapahtuu se palvelutarpeen myöheneminen. Toisena on se, että jos palveluja jatkossa tutkimusten ennustamalla tavalla tarvitaan pidempi aika kuin nykyisin, sitä tukea sinne kotiin tarvitaan pidempään, niin huomiota on kiinnitettävä siihen palvelutarpeen alkuvaiheeseen. Et onko meillä palveluohjauksessa niin riittävästi näitä lyhytaikaisia ja kuntouttavia palveluja? Ja siellä palveluohjauksessa on oltava sellaisia mahdollisuuksia, että palveluja saadaan hyvin matalalla kynnyksellä tähän alkuvaiheeseen. Ja kolmantena kiinnitän teidän huomioon tähän läheisavun voimavaraan. Ja samalla kun meillä tämä läheisavun voimavara kasvaa, koska meillä on entistä enemmän niitä hyväkuntoisia eläkeikäisiä, niin toisaalta he on läheisavun antajinakin jo sitten ikääntyneitä. Ja palveluohjauksella on kiinnitettävä huomiota myös tähän läheisen jaksamiseen, ja sitä on seurattava ja pystyttävä myös palveluohjauksen keinoin niin tukemaan. No mä näytän tässä seuraavana teille sellaisia tuloksia, jotka on tästä THL:n RAI-aineistosta tehty. Ja tässä ensimmäisenä esitän teille RAI-aineistosta ajetut kotihoidon asiakkaiden ensiarviot. Eli tässä on nyt jaettu nämä asiakkaat
sen mukaan, että meillä on mukana tässä tarkastelussa vaan se tilanne, kun ikään kuin tullaan palveluohjauksen piiriin, että tehdään tämä ensiarvio. Ja me ollaan luokiteltu nämä nyt tällä tavalla kolmeen pylvääseen. Ja mä kiinnitän teidän huomiota tähän alempaan pylvääseen. Kotihoidossa näyttää olevan aika paljon henkilöitä, joilla vielä on aika hyvä itsenäinen arkisuoriutuminen. Mutta siellä aika monella on muistiongelmia, jotka on nämä vaaleimmat osuudet tästä alimmasta palkista. Mutta sitten se, mihin toivon teidän katseen kohdistavan, niin on tämän alimman palkin tämä tumma osuus. Siellä arkisuoriutuminen on itsenäistä ja ei vielä ole muistiongelmaa. Ja tämä on aika iso osa näistä kotihoidon asiakkaista. Tämän kuvan tarkoitus ei ole kertoa sitä, että kotihoidossa on nyt täysin terveitä ja hyväkuntoisia ihmisiä. Totta kai heillä on joku yksilöllinen tarve palvelulle. Mutta haluan niin kuin tavallaan herättää siihen ajatukseen teidät, että onko käytetty ennen tätä kotihoitoa, niin kaikki muut mahdolliset keinot, joita tälle asiakasryhmälle olisi voitu tarjota. Olisiko siellä ollut mahdollista löytää esimerkiksi järjestöjen palveluista jotain sellaisia matalan kynnyksen palveluja, joita oltaisiin voitu tälle asiakasryhmälle kohdistaa? Tai olisiko ollut esimerkiksi ryhmämuotoista palvelua, päiväkeskustoimintaa tai tällaista palvelua, jota oltaisiin voitu ensin tarjota tälle ryhmälle. Ja tässä jälleen viittaan siihen, että jos se palvelun tarvitsemisen aika pitenee, niin tälle ryhmälle pitäisi pystyä kohdistamaan sieltä palveluohjauksesta niin kevyitä palveluja ja heille sopivia palveluja. No sitten sama profiili katsottuna ympärivuorokautisen hoidon ensiarvioista. Ja se, mitä tästä haluaisin teille huomiota kiinnittää, totta kai siellä näkyy, että on paljon muistisairaita ympärivuorokautisen hoidon asiakkaat, niin he on erittäin usein muistisairaiden ryhmään kuuluvia asiakkaita. Ja jälleen tässä on tilanne, kun tullaan sinne palveluohjauksen piiriin ja itse jäin katsomaan sitä keskimmäistä palkkia, joka tässä nyt on, henkilöitä, joilla on heikentynyt arkisuoriutuminen. Meillä äskeisen kuvan perusteella aika moni tähän ryhmään kuuluva henkilö niin pystyi olemaan vielä siellä kotihoidonkin palveluiden piirissä. Voisi ajatella, että tässä ryhmässä saattaa olla osa sellaisia henkilöitä, joille ehkä on jouduttu tarjoamaan tätä ympärivuorokautista palvelumuotoa sen takia, että kotona olevan asumisen muoto ei ole ollut semmoinen, että sitä ollaan voitu enää kotihoidossa hyödyntää. Eli jäin miettimään tämän kuvan katsottua, niin että voiko olla niin, että meillä ei ole riittävästi niitä asumisen muotoja, jotka tukee kotihoitoa, ja pitäisikö näitä asumisen muotoja jatkossa kehittää. Ja nyt kun nämä samat kuvat on maakunnittain tehty ja me ollaan kärkihankkeessa lähdössä maakuntakierroksille, niin tämä profiili eroaa jonkin verran maakunnittain. Et meillä on eroa siinä, että miten tämä asiakasryhmä niin on pystytty kotihoidossa hoitamaan. Siellä on joitakin maakuntia, jotka pystyvät aika intensiiviseen kotihoitoon ja toisia maakuntia, joilla on enemmän tätä ympärivuorokautista hoitoa. Siitäkin näytän vielä tuossa myöhemmin sitten toisen tunnusluvun. Tähän on lyhyesti kerännyt tätä, että mitä tästä pitäisi kaikesta ajatella. No ainakin ensimmäinen on se, että arvioitavaksi jatkossa tulee entistä tarkemmin, että tarviiko asiakas pitkäaikaista palvelua vai voidaanko hänen palvelutarpeeseen vaikuttaa niillä lyhytaikaisilla ja kuntouttavilla palveluilla. Ja THL on aikaisemmin arvioinut, että tehostetun palveluasumisen asukkaista osa voisi asua kotona. Ja tämä haaste on asumisen haaste hyvin pitkälle. Et onko meillä sellaisia asumismuotoja, jotka tukevat riittävästi tätä kotona asumista? Ja näitä erilaisia asumisen ratkaisuja jatkossa joudutaan kehittämään, koska niin kuin siellä ensimmäisessä diassa näkyy, niin tämä yli 75-vuotiaiden väestön osa tulee kasvamaan erittäin voimakkaasti
tulevina vuosina. Ja he tarvitsevat niitä kotona asumista tukevia asumisratkaisuja. No mikä takia sitten tarvitaan sitä parempaa palveluohjausta ja parempaa toimintakyvyn ja palvelutarpeen arviointia? Se on oikeastaan ainoa tapa tehdä tämä säästötavoite, joka iäkkäiden palveluihin on annettu, niin oikeudenmukaisesti. Sillä tavalla, että me huomioidaan jokaisen henkilön yksilöllinen tarve. Ja se on tässä kärkihankkeessa niin ihan tärkeä teema, että tämä oikeudenmukaisesti pystytään toteuttamaan. No mitä muita teemoja kärkihanke on sitten sieltä tunnistanut ja minkälaista asiakasohjausta joillekin tietyille asiakasryhmille pitäisi kohdentaa, niin oikeastaan kolme semmoista selkeää ryhmää on kärkihankkeessa nostettu esiin. Ensimmäisenä tuossa on muistisairaat, joiden määrä tulee nousemaan tosi voimakkaasti nyt tulevina vuosina. Toisena on nämä monia palveluja tarvitsevat. Näytän tuossa hetken päästä niistäkin lisätietoja, mitä me ollaan meidän tietovarannoista kerätty. Ja kolmantena on nämä paljon terveydenhuollon päivystystä käyttävät. Ja tämä on sellainen asiakasryhmä, että kun on katsonut meidän vanhuspalvelulain seurannan vastauksista, että millä tavoin annetaan esimerkiksi vastuutyöntekijää nimetään tälle ryhmälle, niin se on erittäin sattumanvaraista ja sitä ei valtakunnankaan tasolla kovin usein tehdä. Tässäkin on alueellisia eroja ja joillakin alueilla on kehitetty tähän hyviä malleja, että miten voidaan tähän asiakasryhmään ja heidän palvelutarpeeseen niin vaikuttaa. Mutta kaikki tämä haaste niin on tietysti osa sitä henkilöstön työn kehittämisen haastetta. Ja henkilöstö tulee tarvitsemaan paljon tukea ja koulutusta tämän toimintakyvyn mittaamiseen ja palvelutarpeen arvioimiseen. Ja nyt tällä salissa on varmaan se ryhmä, joka on jo tässä paljon pidempänä kuin muut. Et teillä on jo niin kuin valmiuksia ottaa tämä haaste vastaan. Jos sitten menee tuohon kotihoitoon, no mitä kärkihankkeella siellä tuolla tavalla teeman sisällä on tavoitteena, niin on, että kotihoitoon pitää saada monimuotoisempia palveluja, lisää kohdennettua lyhytaikaista palvelua ja kuntouttavia palveluja. Ja nyt kun olen käynyt läpi niitä maakunnallisia profiileja, tämän kotihoidon osalta, niin yksi semmoinen selkeästi esiin nouseva asia on, että asumiseen ja palvelujen yhdistäviä ratkaisuja on kehitettävä lisää. Ja tällä kehittämistyöllä on nyt kiire, koska se väestön osa kasvaa niin nopeasti. Niin useissa maakunnissa ja useissa kunnissa, jotka on vanhuspalvelulain seurantakyselyyn vastanneet, niin tavallista palveluasumista, ei sitä ympärivuorokautista palveluasumista, tehostettua palveluasumista, vaan tavallista palveluasumista niin on riittämättömästi. Ja erilaisia asumisen muotoja niin tarvittaisiin nopeasti lisää. Yksi sellainen ratkaisu, joka voisi toimia nopeasti tämmöisen asumisen kehittämisessä, niin on tämä iäkkäiden perhehoito. Sitä on tällä hetkellä todella vähän maakunnissa käytössä, mutta iäkkäiden perhehoito olisi nopeasti otettavissa käyttöön, koska se ei vaadi tämmöisiä investointeja kaavoitukseen tai rakentamiseen, vaan on aika nopea tapa lisätä uudenlaisia asumisen ratkaisuja ja palvelun yhdistäviä tapoja. Ja kärkihanke on asettanut ihan lukumääräisiä tavoitteita siitä, että kuinka nopeasti perhehoitoa pitäisi lisätä, mutta se on haaste maakunnille ja maakunnat on vastanneet siihen hyvin eri tavalla. Siellä on aika paljon hajontaa siinä, että miten perhehoitoa on otettu käyttöön. Mä näytän esimerkkinä Etelä-Karjalan. Tähän kuvioon on piirretty kotihoidon käyntien intensiteetti. Eli se, että minkälaisia asiakkaita kotihoidossa noin keskimäärin Suomessa on. Vihreällä on koko maan tilanne.
Ja nyt kun esimerkiksi Etelä-Karjalaa vertaa tähän koko maan tilanteeseen, niin näyttää, että heillä on selvästi enemmän näitä korkea-intensiteetin asiakkaita kotihoidossa. Eli tätä on mahdollista kehittää, ja sitä kehittämistyötä on jo maakunnissa tehty. Etelä-Karjalassa niin kotihoito toimii selvästi, tai palveluohjaus toimii selvästi kotihoitopainotteisesti, eli kotihoidossa pystytään hoitamaan näitä intensiivisiäkin apua tarvitsevia, joita siellä ympärivuorokautisen hoidon ensiarviointiprofiilissa näytti olevan aika paljon. Ja tässä on ainakin mun mielestä hyvä esimerkki siitä onnistumisesta. No sitten me ollaan arvioitu, että kun tällä hetkellä tutkimukset kertoo, että kotihoidossa niin työntekijöiden ajasta noin puolet käytetään siihen varsinaiseen asiakaskontaktointiin. Ja tietysti toivoisi, että sitä osuutta työajasta voitaisiin mahdollisimman paljon lisätä, että mikä on sitä tehokasta asiakaskontaktoinnin aikaa. Ja millä tavoin siihen sitten voidaan vaikuttaa, niin ollaan nostettu vanhuspalvelulain seurantakyselystä niin teille kaksi esimerkkiä tähän näytettäväksi. Ensimmäinen on tämä lääkeannosjakelu, apteekin lääkeannosjakelu. Siinä on aika paljon hajontaa tällä hetkellä. Tuohon noilla palloilla on kuvattu tuo valtakunnallinen minimi. Se on siellä 50% luokkaa, että lähes kaikilla olisi tämä lääkeannosjakelu. Ja jotkut pääsee lähelle sinne 100%, eli ovat ottaneet tämän ihan semmoiseksi keskeiseksi toimintatavaksi. Mutta siinä on aika paljon hajontaa, eli monilla alueilla tämän suhteen voitaisiin tehdä vielä paljon. Ja sitten toisena tärkeänä teemana on tämä erilaisen teknologian ja erilaisten teknologisten ratkaisujen hyväksikäyttö. Kotihoidossa se näyttää olevan vielä aika vähäistä. Parhaimmillaankin ollaan päästy tuohon pikkusen yli puoleen. Ja vielä siellä on joitakin maakuntia, jotka on tässä ihan lähtökuopissa. Että tällä saralla meillä olisi varmaan paljon tehtävää. Ja nyt tämän kärkihankkeen teemakin on tämmöinen digitalisaatio ja teknologian hyödyntäminen. Ja toivotaan, että tällä kärkihankkeella pystytään edistämään tätä ja saamaan apua sinne kotihoidon arkeen ja arkipäivään. Lopuksi menen tähän läheisavun teemaan. Se on toinen sellainen asia, mistä voisi saada helpotusta sinne kotihoidon arkipäivään. Ja tämä tilanne näyttää tällä hetkellä vaihtelevan aika paljon sen suhteen, että mitenkä eri maakunnissa niin läheisapuomaiset on otettu mukaan sinne kotihoitoon. Ja millä tavoin tämä läheisavun resurssi niin kotihoidossa hyödynnetään. Mä oon tähän ottanut esimerkiksi teille Kanta-Hämeen. Kanta-Hämeessä melkein 3/4 kotihoidon asiakkaasta niin saa apua myös omaisilta. Eli kotihoito toimii omaisten rinnalla ja omaiset toimii kotihoidon rinnalla. Kaikissa maakunnissa ei ole vastaava tilanne, mutta kyllä mä sanoisin, että melkein kaikissa maakunnissa sinne puoleen päästään, että puolet asiakkaista niin saavat myös selvästi apua omaisilta. Tämä läheisresurssi on iso ja kasvava resurssi ja ehdottomasti sellainen, mikä on siellä kotihoidossa niin syytä huomioida ja myös siinä palvelutarpeen arvioinnissa ehkä syytä huomioida. Ja semmoinen kysymys, mikä heräsi, kun katsottiin tätä läheisavun huomioimista kotihoidosta, kun tämä on iso resurssi kotihoidon puolella, niin tutkimusten perusteella näyttää siltä, että ihan samanlainen resurssi tämä ei ole ympärivuorokautisen hoidon puolella tämä läheisapu. Ja kysymys kuuluukin, että minkä takia ne kotihoidon hyvät toimintatavat, joilla läheisapu huomioidaan, niin ei voi siirtyä sinne ympärivuorokautiseen hoitoon. Että minkä takia omaisten käyttäytyminen sit siinä kohtaa muuttuu, kun läheinen meneekin sinne ympärivuorokautisen hoidon puolelle. Ja voidaanko sille asialle käytäntöjä muuttamalla niin tehdä jotain. Tästä pääsen sitten viralliseen omaishoitoon, joka on ihan tämmöistä sopimuksella tehtävää omaishoitoa. Nyt tähän on panostettu myös lisäresursseja. Hallitusohjelmassa on annettu 90 miljoonaa vuosittain omaishoidon ja perhehoidon vahvistamiseen.
Ja tämä raha on kunnilla nyt käytössä, se on jo tänä vuonna käytössä, ja jo vuosittain tämä summa pitäisi kohdentaa omaishoidon ja perhehoidon vahvistamiseen. Tämä tarvitsee tietysti kunnilta nyt aktiivisia toimenpiteitä, koska summa ohjataan sinne valtion osuuksiin, ja se ei ole mitenkään korvamerkitty omaishoidolle, että se edellyttää sit sitä, että näiden palveluiden kehittäminen lähtee kunnissa käyntiin, ja sitä rahaa sinne myös kohdennetaan. Ja toivomus on, että tällä lisätään tukea sitten myös niille läheisille ja omaishoitajille, jotka ei ole omaishoitosopimuksella omaishoitajia, mutta ovat läheisauttajia ja heille voidaan myös tukea ja tukipalveluja nyt näillä resursseilla lisätä. Jos katsotaan, että mitä tutkimukset kertoo, että minkälaista tukea omaishoitajille tarjotaan. Tämä perustuu vuoden 2012 kuntakyselyyn, jonka THL on tehnyt omaishoidon tuesta. Ja näyttää siltä, että tällä hetkellä niin palveluohjaus on se suurin, melkein puolet saa palveluohjausta, koulutusta ja neuvontaa. Ja hyvin vähän esimerkiksi kuntoutuspalveluja, se on tuo pieni vihreä kaistale tuolla yläreunassa. Ja jos me katsotaan sitten toisaalta, että mitä tutkimukset kertoo siitä, että minkälainen tuki omaishoitajalle olisi vaikuttavaa, niin ensimmäiseksi vaikuttavuusnäyttö on sopeutumisvalmennuksesta. Erityisesti sellaisesta sopeutumisvalmennuksesta, joka annetaan sinne sairauden alkuvaiheeseen. Erityisen hyvin sopeutumisvalmennuksesta hyötyy muistisairaiden omaiset ja muistisairaat, siis sekä hoidettava että hoitaja hyötyy tästä valmennuksesta. Toinen, josta on selkeä tutkimusnäyttö olemassa, on päiväkeskustoiminta. Nämä molemmat on ryhmämuotoisia palveluja, jotka eivät ole hirvittävän kalliita. Ja näistä on ihan selvä tutkimusnäyttö. Päiväkeskustoiminta myöhentää hoidettavan joutumista pitkäaikaiseen hoitoon. No sitten se, mihin tarvitaan tukea, on vapaiden pitäminen. Noin puolet omaisista niin jättää nämä omaishoidon vapaat pitämättä, ja sinne on niin kuin löydettävä uusia keinoja, ja yksi uusi mahdollisuus olisi tämä perhehoito, nimenomaan omaishoidon vapaan aikaisen hoidon järjestämiseen. Omaishoitajille Kela järjestää kuntoutusta, ja Kelan kuntoutuksena on ollut ongelmana erityisesti niin lasta hoitavat työikäiset omaishoitajat. Heille on vaikea järjestää heille kohdennettua kuntoutuskurssia, koska näitä hoitajia kuitenkin vuosittain, jotka olisivat valmiita lähtemään kuntoutukseen, niin on suhteellisen vähän. Ja silloin näitä kuntoutuskursseja on aika pitkien etäisyyksien, niitä pystytään järjestämään Suomessa vaan maantieteellisesti vain muutamia. Ja hoitajilla on niihin pitkä matka. Ja toivoisikin, että kunnat pystyisivät järjestämään sinne lähemmäs hoitajaa, niin tätä kuntoutusta nimenomaan näille työikäisille ja lasta hoitaville, jotka tuntuvat jäämään niin tästä Kelan kuntoutuksessa niin katvealueeseen. He voivat osallistua iäkkäille omaishoitajille järjestettäville kursseille, mutta silloin heiltä jää tämä vertaistuki saamatta, mikä on tärkeä osa tätä kuntoutusta. Parikuntoutuksesta ja kotikuntoutuksesta on paljon hyviä kokemuksia. Vielä muutaman sanan tästä asiakaslähtöisyydestä, koska minulla alkaa nyt aika loppua. THL on tutkinut asiakaslähtöisyyttä ja nostan kaksi asiaa esiin. Siellä on kysytty, että koetko, että saat nopeasti apua silloin, kun sitä tarvitsen. Asiakkailta on kysytty. Sekä kotihoidossa että ympärivuorokautisessa hoidossa asiakkaat kokee, että he saa nopeasti palveluja. Tässä ei ole eroa. Sen sijaan siinä on eroa, kun on kysytty asiakkailta, että osallistuuko he oman hoitonsa suunnitteluun. Kotihoidossa he osallistuu selvästi enemmän oman hoitonsa suunnitteluun. Ja tässä niin kuin kotihoito on harppauksen edellä ympärivuorokautista hoitoa. Eli turvallisin mielin siellä kotona ollaan. Ja lopuksi muutaman sanan tästä henkilöstöstä. Tässä on kuva siitä, että minkälainen henkilöstö tällä hetkellä iäkkäiden palveluissa on. Ja henkilöstö on kuvattu tähän ylimpään palkkiin. Se on jaettu kahtia.
ympärivuorokautisen hoidon henkilöstöön, joka on tuo vaaleampi ylimpän palkinosuus, ja kotihoidon henkilöstö, joka on tämä tummempi palkinosuus. Ja selvästi näkyy, että henkilöstö painottuu tällä hetkellä ympärivuorokautiseen hoitoon. Jos sitten ajatellaan asiakkaita, tämä alempi palkki, niin siellä on ympärivuorokautisen hoidon asiakkaat kaikista vaaleammalla. Sitten kotihoito on jaettu intensiiviseen kotihoitoon, ja se on tämä vaaleamman vihreä osuus. Ja paljon kotihoidossa on tätä vähän vähemmän intensiivistä asiakasryhmää, joka on tämä tummemman vihreä osuus. Jos nyt tästä sen päällimmäisen ajatuksen saa, mikä tästä tulee, niin on se, että kotihoito tällä hetkellä toimii vähintäänkin tehokkaasti tämän henkilöstön suhteen. Mutta jos me ajatellaan tulevaisuutta, että minne meillä se suurin asiakaspaine jatkossa kohdistuu, niin se on tänne kotihoitoon. Eli asiakasmäärät tulee kotihoidossa voimakkaasti nousemaan, ja tällä hetkellä meillä on henkilöstöstä suurin osa kohdennettu laitoshoitoon ja tehostettuun palveluasumiseen. Ja tämä on varmasti sellainen asia, mitä joudutaan niin kuin uudelleen pohtimaan, kun mietitään, että millä tavalla tähän kasvavaan ikääntyneiden hoidon haasteeseen niin jatkossa vastataan. Hoidon laadusta. Tällä hetkellä ASLA-tutkimuksen mukaan meillä ei ole näiden asiakkaiden vastausten perusteella kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon välillä suurtakaan laatueroa. Mutta tämä on asia, joka on uusi ja vaatii lisätutkimusta sitten, että miten sitä laatua mitataan, miten me sitä jatkossa kerrotaan asiakkaille ja mitkä on niitä tärkeitä hoidon laadun indikaattoreita. Tähän voin oikeastaan lopettaa ja antaa teille puheenvuoron, että jos on jotain kysyttävää, jätän nämä tiivistetysti nämä teemat tähän vielä esille. Kiitos. Paljon kiitoksia, Sari. Tässä tuli oikein hyvä ja tiivis paketti tästä, mitä ollaan suunnitteilla. Haasteet eivät ole lainkaan vähäiset. Viestiseinälle ei ole tullut kysymyksiä, mutta olisiko salista? Nyt on hyvä tilaisuus Sarilta kysyä, jos jäi mieltä askarruttamaan näistä teemoista jokin. Kättä sieltä reippaasti pystyyn. Joo, siellä löytyy keskellä. Oota hetki, mikrofoni tulee sulle sieltä. Ole hyvä. Mä oon Kirsi Valkeapää täältä Helsingistä. Sellaista jäin miettiin tuosta läheisauttamisesta, että onko sitä tutkittu, että miten saman henkilön kohdalla se läheisauttaminen muuttuu siirryttäessä kotihoidosta ympärivuorokautiseen? Kun ajattelen, että mulla on hyvin kapea ja pieni tämmöinen ruohonjuuritason näkökulma, niin ajattelen, että ne ympärivuorokautisessa hoidossa näyttää ainakin meillä olevan niitä, joilla ei ole läheisiä. Se on täällä Helsingissä iso ongelma. Ja myös niitä, joiden läheiset ei enää jaksa hoitaa. No ei tutkimustuloksia siitä, että miten se läheisen käyttäytyminen tai apu siitä muuttuu, niin ei ole. Mutta jos ajatellaan sitä, että esimerkiksi jos henkilö on ollut omaishoidossa aikaisemmin ja sitten siirtyy ympärivuorokautisen hoidon piiriin, niin kyllähän se omaisen ajatus siitä, että hän on ollut omaishoitaja, niin eihän se käyttäytyminen, niin kuin, ei hänen identiteettinsä siinä muutu. Että kyllä hän varmasti pyrkii sitä omaisuuttaan ja sitä läheisapua niin kuin jatkamaan siellä. Mutta toinen kysymys on sitten se, että antaako meidän niin kuin rakenteet siihen mahdollisuuden tällä hetkellä. Että kaikilla tietysti ei voi olla sitä omaista ja läheistä sinne ympärivuorokautisen hoidon puolelle kuljettamaan sitä läheisapua, mutta aika isolla osalla voi olla, ja ollaanko me valmiita niin kuin ottamaan ne läheisavuresurssit silläkin puolella käyttöön ja mahdollistamaan se. Mutta tosiaan tutkimustulosta mulla ei ole kertoa siitä, että mikä on se omaisen kokemus ja mikä on se läheisen kokemus siitä ympärivuorokautiseen hoitoon siirtymisestä, ja se olisi varmaan ihan tärkeä tutkimusteema. Kiitos. Oliko muita kysymyksiä?
Tänne on viestiseinälle tullut tämmöinen kommentti, että Savonlinnassa seurataan seminaaria netin välityksellä ja pohditaan, mitä on tehty ja mitä pitäisi tehdä. Nämä on varmaan aika teille juurikin se nyt se haasteena oleva. Itsellekin tuli tänne pitkä lista, kun kirjoitin sun esityksen aikana, että todella haasteita on paljon ja nyt niitä pohditaan varmasti niitä, että mitä sitten pitäisi tehdä, eikä näin, Sari? Toivottavasti tämä kärkihanke pystyy auttamaan siinä, että mitä pitäisi tehdä. Meillä on ne maakunnan agentit siellä ja heihin voi ottaa yhteyttä. Heillä on se tieto sen koko alueen kehittämistavoitteista ja niistä mahdollisuuksista, mitä on kärkihanke myös jakaa resursseja, eli kokeiluhankkeita on alkamassa. Ja tarkoitus on näistä kaikista niin kuin tiedottaa, että mitä muilla alueilla tehdään ja jakaa tätä tietoa ja juurruttaa näitä hyväksi koettuja palvelumalleja ja toimintamalleja. Et se on se kärkihankkeen tehtävä, että jos on sellaisia kysymyksiä, niin kärkihankkeen puoleen voi kääntyä, niihin paikallisiin agentteihin voi ottaa yhteyttä ja sitten näihin kokeiluihin voi tutustua. Et niistä tiedotetaan enemmän heti, kun ne lähtee käyntiin lokakuun loppupuolella. Kiitos, Sari. Mä luulen, että meidän pakko lähteä eteenpäin ohjelmassa, vaikka täällä on yksi käsipystys, jos ei sulla ole ihan lyhyt kysymys. Ota hihasta tauolla, Sari, ja kiinni ja jatketaan, päästään eteenpäin.